kun tarvittavat omistaja- ja korporaatiorajaukset on tehty, voidaan ihmiset ottaa mukaan liiketoimintastrategian tekoon laajasti ja samalla tehokkaasti. Selvää on, että johto- ja avainhenkilöt kokoontuvat työpajoihin, mutta jo kesken strategiaprosessia voidaan satoja ihmisiä ottaa pohdintaan mukaan digillä. Nettikokouksessa kaikki istuvat koneensa äärellä, kuuntelevat lyhyen alustuksen ja kommentoivat digitaululle. Hiljaisetkin saavat viestin läpi. Sitten puhutaan. Pari tällaista parin tunnin sessiota tekee ihmeitä ihmisten motivaatiolle. Implementointi lähtee käyntiin heti. Ei kannata käyttää sanaa osallistaminen tai jalkauttaminen. Kun tehdään alusta alkaen yhdessä, ihmiset omistavat tekemisen, eivätkä osallistu jonkun muun prosessiin. Tärkeintä on tunne siitä, että ajatukset ovat omia, mua arvostetaan. Tämä homma toimii, sikatehokasta.